Hei, ja tänään puhutaan Touch of Synergyn lisäravinteista. 1000 mg C-vitamiini ja B-Relax. Hei, minä olen Minja Zeus, täydentävän terveydenhuollon ammattilainen ja kioptima.com-alustan perustaja. Touch of Synergy -tuotteet hän on luonut Daniel Maldonado, lääkäri, naturopaatti, ja arvostan hänen rehellisyyttä ja paneutumista asioihin, joilla hän tuottaa mahdollisimman luonnollisia lisäravinteita, jotka sisältävät mahdollisimman puhtaita yrttejä. Hänen eteeriset öljyt ovat aivan uskomattomia. En ole ikinä nähnyt mitään vastaavaa. Puhutaan niistä vähän myöhemmin. Mutta nyt puhutaan tästä 1000 mg C-vitamiini. Eli tämä sisältää 3 eri raaka-ainetta. Airecola ja ruusunmarja ja sitten Hesperdinan bioflavonoideja, eli sitruunan bioflavonoideja, jotka on hyvin voimakkaita antioksidantteja. Tiesittekö, että toisen maailmansodan aikaan ruusunmarjoilla tehtiin semmoista juomaa, jolla pyrittiin korjaamaan puuttunut appelsiinien määrä? Miksi mä puhun nyt näistä kahdesta yhtä aikaa, on sen takia, että nämä korvaa NutriCalmin. Elikkä tämä 1000 mg C-vitamiini on hitaasti liukeneva. Sen takia se on mahtava, kun sä otat vaan yhden ja sulle riittää se koko päiväksi. Joissain vakavissa tilanteissa voidaan ottaa yksi kapseli 2 kertaa päivässä. Ja kuten tiedämme, nämä on vesiliukoisia vitamiineja, jotka ei säily. Ja kun hikoilee, urheilee tai stressaa, niin nämä puuttuu. Ja tosiaan tämä on mahtava olla kotona aina. Ne, ketkä eivät tiedä C-vitamiinin terveysvaikutuksista, niin niistä löytyy paljon mun mielestä meidänkin sivulta. Ja voin tehdä niistä videon erikseen, jos haluat. Elikkä, be relax. Meillä kaikilla on nyt aika valtava stressi. Ja tää on nyt tehty täysin luonnollisista yrteistä, nämä B-vitamiinit. Ja voin kertoa, että hyvin monet B-vitamiinit eivät ole luonnollisia, joten keho eivät voi niitä oikein käyttää. Tämä toisin sanoen sisältää B3, B5, B6, B2A, vitamiini K2, DB12, sinkki, rauta, magnesium, seleeni. Ja sitten täällä sisällä on yrttejä kuten kamomilla, ruusunmarja, humala, yrtti, valeriana ja kärsimyskukka. Ei suositella raskaana oleville ja lapsille, mutta täytyy sanoa, että nämä kolme nerviinia rauhoittaa mielen. Eli jos sinäkin olet ihminen, kiireinen, meet pää kolmantena jalkana ja sitten samalla saatat olla räjähtelevä, jopa aggressiivinen ja ärtynyt, niin hyvänen aika. Pysäytä se ja ala rauhoittamaan itsesi B-relaxillä ja C-vitamiinilla. Ja pidä huoli siitä, että varaat aikasi ulkoiseen analyysiin, jossa meidän ammattilaiset voivat tehdä sinulle henkilökohtaisen ohjelman. Muista, saat Kioptima-sivuston kautta kaikki Touch of Synergyn tuotteet, vaikka ne ei vielä kaikki löydy kauppavalikoimasta, saat ne tilattua myös ihan hinnaston kautta. Joten pidä huoli, kun sinä syöt lisäravinteita, ne pitää olla korkealaatuisia. Muuten et saa parhaita tuloksia. Kiitos paljon ja tervetuloa kioptama.com-sivustolle ostoksille, sillä meidän sivu on täysin auki 3 kielellä. Kioptima, sinun elinvoimasi lähde. Hei, nähdään siellä!